100 metriä enintään 4700 euroa tienonneet on ohjelman mukainen auto liikkeellä. Lop 2, first 65 lop. Toisen lähdön 65 pelin avauksen starttiin runsaat 100 metriä. Lähtöön hyväksytään tasainen kiihdytys keskeltä rataa 5 Highland Boogie hakemaan kärkipaikkaa. Sen sisäpuolella 3 Fame Laukko, sisällä 1 Arnold Halm, joka on suosikki. Ja Arnold Halm johtavan kantaan, kun 5 Highland Boogie hakee johtopaikan. Toista rataa ensimmäisenä 3 Fame Laukko, kolmatta kiertää karteessa 6 Classic Wave, mutta se pakittaa takajoukkoihin. Näin toisen ulos 2 Shotto, kolmas sisällä 9 Karisma Sprit, ja kun kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoralle, kärkipaikka vaihtuu, 3 Fame Laukko hakee johtopaikan saman tien. Sieltä kääntää sisäradalta toiselle radalle letkan vetäjäksi 1 Arnold Halm ja 12,0 avauspuolikassa. Toinen lähtö tuota 6-5 pelin avauspuolitoista kerrosta matkaa maaliin. 2 Shot jatkaa nyt toisessa ulkona. 5 Highland Boogie on johtavan takana. 3 sisällä 9 Karisma Esprit. 3 ulkona 4 Big Muscles, joka on kakkossuosikki. Sitten 10 El Best Seller on 4 ulkona. 5 ulkona 11 Vex and Expert. Se on kolmos suosikki, ollaan kaartumassa etusuoralle. Neljänteen sisälle etenee 8 Back in Black. Viidennessä sisällä on 6 Classic Wave. Etusuoraa tullaan ja sitä tullaan numeron 3 Fame Laukko johtaessa. Sen nimiin 1000 metrin väliaika on 17.0. 21,5 oli toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kierrokselle. Kolmas ulkona siis 4 Big Muscles, 4 ulkona 10 El Best Seller, 5 ulkona 11 Vex and Expert, viimeisessä ulkona 12 Everett Grace, joka lähtee seuraamaan kirissä numero 11 Vex and Expert, kolmatta rataa pitkin, sisärataa viimeisenä 7 Excite It. Tallikaarteesta 800 metriä matkaa maaliin, ne 3 Fame Laukko hakee ensimmäisellä takasuoralla johtopaikan ja siellä myöskin sen rinnalle eteni 1 Arnold Halm, 2 Shot nyt kiriin toisesta ulkoa, sen perään kirissä 4 Big Muscles, toiseen ulos nostaa 5 Highland Boogie ja nyt mennään kovaa. Kolmas puolikas, sen väliaika on 19,5, mutta 1 Arnold Halm prässää numero 3 Fame Laukko, 2 Shot on kärjennellään kolmannella, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy. 5 Highland Boogie on toisessa ulkona pussissa, kun kolmatta kiertää 4 Big Muscles. 9 Karisma Sprit pääsee etenemään johtavan kantaan, siellä on 4 kirissä 11 Vex and Expert, sen takana 12 Everett Grace. 2,5 metriä matkaa maaliin ja 3 Fame Laukko jatkaa johtopaikalla. Olisi pikkuille täytä 6-5 peliin, 1 Arnold Halm on sen tuntumassa toisella radalla, ei saa kuitenkaan otetta, 2 Shot tulee kolmatta, ollaan 100 metriä matkaa maaliin, 4 Big Muscles etenee 4, mutta 3 Fame Laukko jatkaa kärkipaikalla, ulkoa tykittää 11 Vex and Expert ja sen ulkopuolella 12 Everett Grace. Nämä kakkoset ja kolmoset, ykkönen on 3 Fame Laukko. Viimeinen 500 aikaan 16.0. Kolmas lähtö esittelyyn 8 minuutin kuluttua. Lop 3 till defilering om 8 minuter. Fame Laukko pääsee juhlimaan ensimmäisen 6-5 kohteen jälkeen, mutta Mika Taittonen, niin kerro vähän Tammasta, se on 5-vuotias, mutta 11 kilpailua vaan uralla näkyy, miksi? No sillä on ollut paljon ongelmia ja nyt sitten kesällä leikattiin kurkku, sillä oli pehmeä kitalak ja se sitä vaivas paljon ja nyt se on saatu sitten kuntoon ja nyt alkaa mennä eteenpäin. Edellinen kilpailu näkyy marraskuulta. Mitä tässä on ehtinyt tapahtua?
siihen iski virus ja ne oli räkätaudissa ne kaikki hevoset ja jouduttiin lääkitteen pariinkin kertaa sitten ne parani ja siinä se. Tänään oli kuitenkin ihan tosi hyvän näköinen tausta huolimatta. Osasitko itse odottaa, että näin upean panoksen antaa heti suoraan tauolta? No kyllä mä odotin, että se teki hyvän hiitin viime viikolla ja oli ihan luottavainen siihen, että se pitäisi niin kuin peli olla kunnossa, että tänään pitäisi vähän pärjätäkin. No nyt pärjättiin vähän enemmänkin. Oikein lämpimät onnittelut. Kiitos paljon. Täältä tulee voittaja esittäytymään. Erkki Lagerstam on kasvattanut 5-vuotiaan Tamman Fame Laukkoosta. Minde Tampereelta omistaa, Mika Taittonen valmentaa ja ohjasti. 17-1 oli voitto tulos ja tulojärjestys kokonaisuudessaan kuuluu 3-11-12. Fame Laukko, Vex and Expert, Everett Grace. 3-11 on Exferneni Mall. Voittaja onnittelemassa Katja Pitkänen ja Tanja Ekholm Venäläinen seremonia paikalla. Fame Laukolle uran 4.1. ja edellinen voitto tuli kesäkuussa. Täältä Vermosta. Ja tosiaan pikku yllättäjästä puhutaan 6-5 puolella. Fame Laukon peliprosentit olivat 8,63.